Moikka! Hello! Täällä taas. Täällä taas. Katja otti tommosen rakettilähdön. Ei ollut, että nytkö me aloitettiin? Joo. Me vaan aloitettiin. 3 lähdetään. Joo. Mm-hmm. Me ollaan toi. Mun on pakko neuloa. Mun on pakko neuloa. Ja molen. Kukas olet? Moi Jenna. Ja mon Kati. Joo. Ja Me tehdään tämmöstä neuleaiheista podcastia. kyllä. Niin kuin toi Jorma Uotinen sanoo, Jorma Uotisen ja Sami Sykön Joo. podcastista podcast. Ai sanooko? Vitsi, mä en oo vielä, mun pitää ottaa se Onko se podcast vai podcast? Podcastia. Mun pitää ottaa vielä se onko se Podimo. Podimosta, niin mä en oo vielä, kun mä muuten vaihdoin ton Storytellin, ton BookBeatin. Mä oon vähän niinku Jorma BookBeat. Siis Storytel on minun mieleeni myös. Mä oon käyttänyt vuosia sitä. Go! Joo, koska niin siis siinä oli se hyvä puoli, että siitä kertyy ne edellisen kuukauden tunnit, jos ei olekaan. Kun joskushan sä, niin kuin siitä mä just ajattelin, että no mä en viitti ottaa Podimoa, koska sitten mä maksan niin kuin noissakin on noissa suoratoistokanavahommeleissa, että sulla on monta, niin sitten, no joo, Se on niin, ihan totta. Ja mutta sitten jos pystyy säästämään, mulla on nyt vaan 20 tuntia. 20 tuntia. Joo, niin. Mä oon nyt ottanut sen hetkellisesti pois. Mä oon semmosella säästökuurilla. Mä yritän katsoa vähän, miten paljon mä saan säästettyä yhtä asiaa varten, niin pikkasen säästelen. Heti rupes kiinnostaa mikä varten. No minä nyt tässä sitä vielä kerron. Älä kerro. Minä tässä sitä vielä kerron. Kerrotko joskus? Kerron ehkä joskus. Mutta joo, mä sen takia mä siirryin nyt vähän kuuntelemaan enemmän podcasteja. Joo, mutta mä oon nähnyt vaan mainoksia kuulusta Jorma ja Sami. Se on niin ihanaa. Mä tykkään niistä. Mä tykkään niistä kaikista. Onko nähnyt Haribon mainoksia? Niin. Haribon mainos? Niin, siinä on. Mä tykkään noista toukista. Mä tykkään niistä kaikista. Oon mä ehkä nähnyt. Joo, mutta mä siis tykkään molemmista, mutta oikein tosi paljon Sami Syköstä. Joo, se on niin symppistä. Sehän on ollut joitakin kertoja juontamassa Tampereen messutkin. Joo! Joo, ja mä oon nähnyt Sami Sykön livenäkin muutaman kerran, kun hän on niin kova matkustamaan muun muassa junalla. Oi! Ja niin kuin, siis julkisen liikenteen kuluttaja on, niin oon nähnyt häntä junassakin. Ja hän on opiskellut Vaasassa. Onko näin? Ekonomiksi, kyllä. Toi oli mulle uutuustieto. Joo, ja vist. Miten päästiin tähän? Joo, Sami Sykkö ja äänikirjat ja podcast-sovellukset, joo. No mutta tämmöstä. Se kulttuuri tulikin tähän alkuun tähän alkuun. Paikalla. Kuulkaa joo. Mutta tosiaan sä olit myös aloittamassa sanomaan, se lähti sitä podcastista, että täällä me turistaan ja esitellään meidän mahdollisia töitämme pääsääntöisesti neulonnasta. Joo. Neulomisesta. On joskus käsitöitäkin, kun mä oon vasta aloitteleva. Oon mä nyt jo aloittanut nämä aikuopinnot, mutta sä oot miskä te sanot? Mä oon eläköitynyt aiku. Joo, niin kyllä tässä varmaan, koska innostuu ihan hirveästi välillä noista uusista tekniikoista, niin muun muassa tällä hetkellä meillä on makramee-työ. Ja minä aion tehdä semmoisen ison unisieparityylisen näin isoon renkaaseen, niin kuin 60 senttiä renkaaseen. Joo, niin teen sen makkariin. Oletteko te tehnyt jo harjoitustyöt siihen? Ei. Me tehtiin silloin Me hypätään suoraan siihen. Joo. Me tehtiin semmoista kukka. Itse asiassa Ambly. Mun harjoitustyö oli kyllä parempi kuin se mun päättötyö. Mikä sun päättötyö oli? Tai siis ei päättötyö, makrameen päätyö. No mäkin tein unisiepparin, mutta pienemmän ja
Mulla on varmaan tuhonnut sen, ei siitä tullut niin hyvä. Tuhonnut? No, en mä nyt ole tuhonnut, mutta purkanut. Joo, hei. joo. It's my life. It's my middle name, purkaminen. Kati purkaminen. Tää on tää pikkukärpänen. Älä lyö. En näe enää mitään. Ei. Siis että joo, pikkukärpäsiä lentelee. Kyllä, kyllä. Mutta mä oon ainakin silleen vähän innoissani kyllä sitä makramesta. Meidän opettaja Marjo sanoi, kun mä näytin hänelle sitä työtä ja ohjetta, että mä sanoin, että mä en tuu selviin tästä. Niin Marjo sanoi jotenkin näin, että kyllä me selvitään tästä yhdessä. Siis, sanoin, no selvä, sitten mä luotan. Siis kuule, se on just näin, että Marjo on niin mahtavan kannustava, koska mä taas niin heitin läpällä, meillä on semmoinen oma WhatsApp-ryhmä, niin WhatsApp. Niin, mä laitoin semmosesta shermistä, jossa oli semmoinen 3-osainen shermi, semmoinen, tiedätkö niitä, ja siihen oli tehty makrametsien väliin. Niin, että joo, mä teen tämmöisen. Sitten Marjo sanoi mulle seuraavalla kerralla varmaan, että mä sanoin, että joo, no se oli siis läppä, niin kuin, että enkä mä nyt tuommoisesta ikinä pystyisi. Niin Marjo sanoi, kyllä me oltais siitä selvit, kyllä sä olisit osannut. Ihana. Siis niin mahtavaa. Kiitos Marjolle. Kiitos. Niin ihanaa, kun me pääsen nyt taas maanantaina, eli ylihuomenna sinne. Mä oikein odotan nyt joka toista maanantaita, että pääsee. Onko täällä oikein joka toinen maanantai? On nyt ainakin toistaiseksi. Voi olla jotakin pausseja, mutta... Meillä on kerran kuussa ja me tehdään ensi kerralla savi, onko nähnyt siellä onkin tämä savi, jonka on sitten se lasitus siellä. Pieni savikippo, jonka tehdään lasitus siihen sisälle. No, ei heti tuu mieleen. Joo, no niinku semmoisia sushi-dippikulhon näköisiä siellä, mitä on ne. Sushi-dippikulho. Eli soijakulho. Soija, joo. Ihana idea. Semmosesta haaveilisit. Ajattelin, kun tekisi siitä paperisavestakin, voisi tehdä hyvin semmoiset soija sushi-dippisetin. Joo. Joo, mutta mä oon nyt ihan liekeistä tästä. Ihanaa. Ja mä toivon, että tänä vuonna voisi tulla, no ei varmaan tänä vuonna tule tuftausta, mutta mä vannoin kauan, että mä en enää ikinä tuftaa. Mutta nyt mä oon niinku innostunut, kun on nähnyt ihania tuftaustöitä Suomessa. Vitsi, se on muuten se, muistaakseni me käytiin tuolla Seinäjoella, Äsjoilla, niin... Ääsjoilla. Käytiin Seinäjoella Uppa, meidin Uppa, ja siinä me käytiin ensiksi siinä kahvilas vieressä silloin. Ylikivas. Yli-ihana. Ei. Ihana. Kahvila ihana. Olisiko se kahvila ihana? Mutta me käytiin siellä neuvolletapaamisessa ja sitten me käytiin Upassa. Ja me olemme ruvenneet sen jälkeen seuraamaan meidin Uppaa. Niin vitsi, se tekee upeita tuftauksia. Niin voi vitsi, ollaan me vissiin aikaisemminkin tässä lähetyksessä kehuttu. Ollaan kehuttu ja mä otin kuviakin silloin sieltä siis ja ne oli uppeita. Uppeita Upassa. Niitä semmoisia muotoon tehtyjä. Joo, vähän niin pingotettu silleen. Eikö se ole vähän muotoon? Niin ja sitten tavallaan, että useasti ne saattaa olla jotain. No mutta siis jos on vaikka naama, niin se naaman muotoinen. Joo, että se ei ole niinku neljän taulun sisällä tai mitenkään silleen, vaan se on niinku se työ on siinä muodossa, mihin se on tehty. Uppeita juttuja. Voi meidän tässä mennä taas uudestaan. Mehän ollaan jo ihan Instaan myöden kysytty, että mihinkä me lähettäisiin, niin meillä on hirveät menohalut päällä. On menohalut. Ei me ole vaan vielä päästy lähtemään, jos saatu aikaiseksi sellaista nyt suunnilleen. Ei ole, mutta olisi niin ihana käydä noissa monissa ja sitten just ihan nyt lähihommaakin, niin tuolla Seinäjoellakin sitten. Niin olisi. Siellä voit käydä taas, se oli ihana se. No mä nyt en toista näitä samaa, mitä mä just sanoin. Mutta syssyinenkin reissu olisi kiva. En tiedä, onko realistista enää syssyistä reissua tehdä, mutta jos ei ole, niin sitten mennään kevään. Se voi olla keväinen reissu sitten. Joo. Ja vähän riippuu, menisikö junalla vai autolla. Katsotaan niin. Ja olisiko yötä vai ei. Aivan. Se on ehkä se kysymys siitä, että mihin kauas lähtee. Joo. Ja sähän muuten kysyit multa, että lähdetäänkö, tai niinku, mitä mieltä oot Paimiosta. Paimion villaa, mikä se nimi oli? Villanvoima. Villanvoima. No todettiin, että se on vähän nyt kaukana ainakin päiväreissu ja sitten siinä taisi olla jotakin, mutta kyllä taas kun katsoi sieltä puolella, niin voi. Joo. Olisiko ollut ihan... Oli kyllä FOMO niin sanotusti. Todella. FOMO, semmoinen neulefestari FOMO. Kyllä.
Olisi mahtava mennä. Mutta aina ei mennä eikä aina pääse eikä jaksa tai pystykään. Mutta... Joskus riittää vaan se, että et haaveilee ja sitten katsoo niitä jutskia, niin on fomot päällä, niin sekin on ihan jees. Meillä on täällä suklaata. Joo. Suklaatia vähän eri väristä. On polkka ja sitten Halloween. Joo. Suklaata pandalta. Kyllä. Ja nämä on... Onko siis makeislevy? Makeislevy on toi, joo. Ei niinku suklaa. Tää on, hei jännä, tiedätkö, mutta tämähän on vähän taas niinku terveyssuklaata. Tai tämä varsinkin, koska tää on makeislevy, niin sehän ei ole ollenkaan niin paha kuin suklaa. Eikö? Niinkö? Tää on terveys. Niin terveysvaikutteisia karkkeja, niin kuin me suositaan. Eli... Ja tossa on piparminttua, niin minttuhan on terveellistä. Kyllä kuule. Se on minttua, se kasvattaa jotain. Kinttua. Nyt me suhautetaan lauantain kunniaksi täällä. Suhauttaminen on jotenkin niin hassu sana. Sihautat. Niin sihauta. Me aloitetaan inkivääristä. Aloitetaan inkivääristä. Se on semmonen palette cleanser. Joo. Oi. Ingefär. Thank you. Nyt ei minulla ole jätskiä, mutta tuli vaan mieleen, että... Thank you. Otatko jätskiä vai tulitko autolla? Kummankaasta. Niin. Kossukamppari tuoremehu sorbet. Ja kumpi ottaa kumman? No, laita nyt itse. Pitääkö sun katsoa vielä? Joo. Chippistetäänkö me? Chippis. Inkivääri voimakas. Mä rakastan inkivääriä. Voimakas inkivääri tuoksi. Hyvä. Pidän. Mitä se oli? Ohakune. Esbo. Tää oli mun mielestä Espoosta. Craft brewed in Esbo. Joo. Tää on hyvä. Suomen Espoosta. Tätä minä ostan. Hyvä. Tässä on tosi hyvä muuten tää. Tätä minä ostan. No kun on hieman tynnyrinen. Semmonen panimo-maku. Joo, mutta oikeesti Pantun maku. Sehän on muuten hauska mikä panimo se on toi Brewcast vai mikä, mutta joka tapauksessa ne naiset, jotka omistaa sen, niin niillä on semmoisia paitoja, jos lukee tytötkin panee. Ai hyvä! Miksi sulla on semmoista? No pitää hommata varmaan. Tytötkin panee. Aiku hyvä. Mistä me oltiin puhumassa? Tai mihin me ollaan mennyt seuraavaksi? Me puhuttiin meidän haaveista. Niin, haaveet kaatuu. Me oltiin esittelyissä. Me ollaan jo esitelty itsemme ja tahdon jälleen kerran, tai tahdomme kiittää ihanista kommenteista. Kyllä. Kiitos ihanista kommenteista täällä YouTuben puolella ja myös Instagramin puolella. Ja myös siinä mielessä YouTuben puolella, että joissakin jaksoissa, ja mua ihan ärsyttää, kun mä jaksan mennä kommentoimaan, kun joku puhuu meistä ihania sanoja tai ylipäänsä mainitsee, niin sitten mä vaan kuitenkaan en käy kommentoimaan. Joo, ja siis se on niin, siis korvat aivan helottaa punaisena onnesta, kun näkee tai kuulee, että meitä on mainittu tai Stash Boosteri on mainittu. Se on niin ihanaa, kiitos jokaisesta maininnasta ja kommentista niin kuin Tubenkin puolella täällä. Joo. Mulla käy yleensä niin, että mä meinaan kommentoida, mutta kun mä yleensä katon kaikki, vaikka olisi vartin video tai on sitten tuntivartti, niin mä katon kaikki aina pätkissä, niin mä oon unohtanut sen sitten taas, kun mä aloitan sen. Joo. Ja niin mun on ihan niinku, mä en muista kommentoida. Se ei niin kuin... Kyllä. Ja mä oon nykyään, kun mä aikaisemmin katsoin vaan aina puhelimella tai sitten tabletilla, tai tietskalla, niin siinähän se oli hyvin yksinkertaisesti se kommentointi. Mutta kun mä nykyään katson televisiosta, Samma här. Niin siinähän se ei olekaan niin helppoa. Ei, sit pitäisi mennä puhelimella äkkiä. Että se jotenkin vaatii jotain. Joo. Ja joten pahoittelut tällaisesta. Tällaisesta, mutta me. Mutta se on niinku 100 jänistä, kun te jaksatte kommentoida. Ja Oi, ihanaa. vitsi, se on ihanaa. Se on bestiä.
Ja sitten muuten mä taas on kuule törmäsin taas sen takia, kun mä viime jaksossa sanoin, että niin oli ihana ilmainen ABC:llä. Tuli yksi terkku ja yksi ihminen jutteleen, että katsoo meidän kanavaa ja antoi positiivista palautetta. Niin ihan mieti, että siellä kuule ABC:llä. Niin kuule kohdattiin. Ai kun maude. Eikö? Joo, ihana. Ja sitten eilen näin Marikaa. Meidän seuraajaa Marikaa. Terkkuja Marikallekin. Niin, Marika aina katsoo meidän jaksot ja niinku tykkää, rakastaa meidän juttuja. Niin se on ihan, joo, tosi kiva. Näin nyt oikein vuolaasti sanottuna, niin kyllä. Niin, joo. Voi että. Kiitos kaikille. Kiitos kun olette täällä. Kyllä, juuri näin. Kuule, mitä kuuluu Neulerintamalle ja muuten vaan? No Neulerintamalle kuuluu oikeastaan, ei voisi ehkä sanoa hiljaista, koska päässä pyörii ja suunnitelmat viuhuu, mutta semmoista niinku, että mulla ei oikein varsinaista, paitsi tässä mulla on nyt yksi peittoaloitus tässä menossa jälleen kerran Ihanat värit. Peitto. Tää on niinku, mä ajattelin ensiksi, että mä en sano, mutta kyllä mun nyt täytyy tunnustaa, että kun mullahan oli se Garter Marler Cardigan Steven Vesti, niin mähän aloitin sitä juurikin näistäkin langoista, mutta olisiko se jopa niin, että mun taas alkaa vähän mittailemaan ja muuta, koska siitä tuli taas liika iso. Ja Sano. Puhu ensin loppuun. Niin mä totesin sit ihan oikeasti, että vaikka se tuntuu harmittavalta, koska mä olin päässyt aika pitkälle siinä, mutta mä totesin myös sen, että kun se ei vaan niinku ole hyvä, niin sit sitä ei tule käytettyä, niin ei siinäkään ole järkeä. Ja nyt kun sä sitä mallailit äsken päälle, niin se oli se liian iso. Vähintään nämä kädentiet oli aivan niin kuin ne fletai siinä. Joo, niin kyllä mä tiedän, että siitä tulee sitten niin kuin semmoinen, siitä ei tule semmoinen huoliteltu olo lopputulos siitä, niin se ei tule niin kuin päätymään päälle, vaikka se olisi lämmin ja ihana. Niin, sitä mä niin kuin innostun, että mä en unohda sanoa, että nyt kun sä et ole vielä kokonaan, tai siis ollenkaan purkanut sitä, niin mittaa nyt siitä vielä, ei nyt tässä lähetyksessä, niistä mallitilkkua. Oli jo lähdössäkin mitään. Niin sit sä todellakin, Joo, tämän vinkin on sanonut mulle ystävät silloin, kun mäkin aina alan purkamaan, tää on väärän kokoinen. Niin sitten sanoin, että hei, ota nyt vähintään siitä se mallitilkku. Just niin. Mittaa se. Sitten mä sanoin, ei kun mä haluan vaan purkaa. Mutta siinä niinku, muuten se on niinku all for nothing, jos et sä nyt mittaa. Nyt mittaa sitten. Niin. Et katot sen, varmaan se leveyssuunnassa se on tärkein tieto sulle varmasti. Joo. Että kun se niin fletai se kädentie. Se oli erityisesti täältä. Joo. Se ei olisi ehkä tehnyt niin, mutta sit olisi tullut valtaisa tosta. Joo, se on inhottava tunne, jos on liian isot niin kuin tästä. Joo. Tästä tai muutenkin niin kuin paidassa eri lailla, niin kuin vaikka tulee tai tänne selkään sellainen niin kuin säkki. Joo, totta. Mutta siitä olisi ihana nähdä, kun sä tekisit tuon joskus, koska se sopii ihan täydellisesti. Mun mielestä toikin niin sopisi sulle, kun sä saat sen joskus tehtyä. Mutta ainut mitä mä rupesin vähän sen miettimään, että pitäisikö mun sittenkin tehdä se noista toisista langoista. Että, missä toisista? Esimerkiksi, mutta nyt mä en muista, että olikohan se, kun nämä puikot oli siihen mun mielestä, että tehtiinkö se DK-vahvuisesta. Mutta sä oot tehnyt 2 lankaa samalla kuljettaen. Niin on. Fingeringistä 2 kuljettaen. Ja sittenhän se on niinku näin traakasti, niin DK Worsted ehkä Aran. Oho. Niinku ollut koko ajan. Pitkähän se olla niin paksu. Mun tekisi mieli tehdä vaan yksinkertaisesta merino. Niin, että sä tekit DK-vahvuisesta. Sitten sulla olisi kyllä lankaostoksia, pitäisi tehdä kyllä. Teet kuule niinku tykkäät, mutta ainakin se Marled-ideahan on varmaan siinä, että siinä kuljetettaisiin niinku yhtä lankaa vähän niinku lomittain ja sitten vaihdetaan aina vaan se toinen lanka, että se niinku marlaisi sen pinnan. Vähän niinku liukuväriä, mutta ei ihan kumminkaan sillä termillä, niin se olisi varmaan sen niinku, kyllä idea. Mutta sä voit tehdä sen ihan niin kuin sinä haluat. Mä suunnittelin muuten, että mä tekisin tuolla maalilla sen, muistais kun mä ostin sitä
villaa sitä, no kiekkoja niitä. Joo, hahtuva. Hahtuva ostin, niin mä mietin, että tulisikohan sillä tommonen, mutta en mä tiedä, katsotaan. On se kyllä aika, tulee tuhtitakki. Tuleeko? Tulee. Se on mun mielestä niin ohutta se. Mutta se on niin kumminkin pörröstä ja kierteetöntä, niin en tiedä, kestäisikö se Niin. takkina. Kestäisikö se päivänvalo? Ei, mutta takkina. En tiedä, siis varmaan puhun paskaa, kyllä se kestäisi. No joo, mutta katsotaan, let's see. Joo. Mutta tämmöstä, niin mä aloitin sitten, tää on itse asiassa kans Steven Westin peitto-ohjella. Eli tähän tulee nää iCord-reuna. Oi, se on muuten, tulee ihanan näköinen. Niin, koska sit mä ajattelin, että toisaalta tästä voi tulla, kun mä vähän mittasin niin sitten tulee just semmonen, mikä saa tähän yli näin, niin kyllähän niitä aina, kyllähän niitä aina kotona tarvitaan. Ja kyllä nyt kuule, kun tekee konttuurissakin töitä, niin on hyvä. Onhan sekin jos on kuule vilponen. Vilpoinen keli, niin. Joo, mutta semmoista, mutta eikä mulle muuten sitten, muuta kuin, että tosiaan funtsaan kaikkia, mitä sitä tekisi. Mä välillä, teenkö Iris cardiganin? No en mä tarkkaan tiedä. No mitä mä teen? No joo, tällaista pohdin, niitä lankoja, ihania lankoja. Ja sitten sit mulla on myös vähän vimma saada näitä, että mä saisin pois vähän niitä jämiä jutskuja, mutta onneksi meillä on toi joulukalenteri. Joulukalenteri ja sitten Stasbustus. Niin, joo, mä ajattelin, että jämiä, kato, kun meillähän on tämä ystävien kesken joulukalenteri, niin siihen, jos vaan liikenee sulta jämät, niin jos raskit laittaa. No kyllä mä jämiä raskin. Sitten mä laitan vahingossa jotain, mitä mä oon saanut viimeksi. No sitten se on, ei voi mitään. Mutta sittenhän se on vain hyvä, että koska sä et ole sitä, se ei ole ollut sulle mieluinen, niin sitten se menee eteenpäin. Niin. Tämähän on sen idea kumminkin. No näin on näppylät. Onhan se näin. No, onhan se näin ja kyllä se on mulle voinut olla mieluinenkin, mutta se vaan ei ole mennyt mihinkään. Niin. Ei ole niinku työhön kutkutellut välttämättä. Niin. Mut muuten on niin pitkät nämä kuulumiset. Eikö hyvät kuulumiset? Ei muuten ei niinku, eiköhän nyt tohon muuten oikein arki tässä mukavasti rullaa ja on ihmetellyt näitä lämpimiä kelejä, niin kuin varmaan moni muukin. Ja... Voi piru, kun on ollut lämmin. Joo, uskomatonta. Tänään on vilposta, mutta silti ihanan niin syksyistä. Alkusyksyn tunnelmaa vielä. Joo, on niin piru hyvät kelit, että on ihan synti istua sisällä, mutta oon mä kyllä ollut sisällä. Pitäis katsoa. Ai, on synti istua sisällä. Mutta oon mä kyllä istunut sisälläkin. Niin, että se on että on vähän toi huono omatunto, kun on niin hieno ilma, että tuollahan pitäisi nyt vaan vallan ulkoilla. Siellä on hirvikärpäsiä. Ai niin. Ja sit kun haluais vaan nyt, kun mä oon nyt päässyt niin tähän syksyn imuun, niin tekis mieli vaan istua kotona ja hyggeillä, joo. No mitäs sulle? No neulekuulumisia. Mulla on semmonen, että mä en oikein mitään haluaisi edistää, enkä neuloa, enkä jumiutua mihinkään. Mä vaan haluaisin aloittaa kaikkia. Mun pitää oikein toppuutella itteeni, että mä en aloita kaikkia, kaikkia uutta koko ajan. Tää on ihan naurettavaa. No ei se mun mielestä ole. No mun mielestä se on vähän niinku, että tästä puuttuu semmonen niinku tavoitteellisuus tai semmonen niinku, että mä vaan haluan semmosia niinku fast high. Joo. Tiedätkö, sellaisia nopeita nousuja, että mä saan vaan aloitella tällaisella kielellä, fast high. Että mä joudun vähän niinku toppuuttelemaan ja miettimään niinku yön yli ennen kuin mä aloitan mitään. Että onko tää nyt järkevää. Aivan. Joo, koska sit mä myös puran niitä sit paljon, kun mä oon aloittanut. Ja se ei edistykään, koska mä en haluakaan kumminkaan neuloa niitä. Mä vaan haluan aloittaa. Joo. Niin onhan se nyt vähän järjetöntä. Voit myöntää, että vähän on. No ehkä ihan vähän. Niin, mutta kyllä mä sit sallin itselleni sen niinku aloittamisenkin. Mut olisikin niinku vaikka joku, olisi niinku hirveä sukkien himo tehdä sukkia, ja sitten olisi koko suku, joka vaan odottaisi niinku hulluna sukkia, niin joku tommonen niin sitten. Sulluna hukkia. Ja no, okei.
niin, Suunahukkia. Ja nyt mua muuten kaduttaa se, että kun mä niinku, ostin tai ei se mitään pois se kaduttaa, vaan ajattelin, että oispa pitänyt, niin ostaa Säijävuulilta, kun mä ostin ne 5 pikkuvyyhtiä. Nyt mä ajattelin, että miksi mä en kuitenkaan ostanut jotain yhtä hyvää väriä siihen mohairin kumppaniksi ja pipolangat. Piruku olisi ollut hyvä. Olisi ollut. Mut kyllä sulle tulee tilaisuus. Tulee kuule. Säijävuul porskuttaa. Porskuttaa, joo. Mm-hmm. Mut sellaista niinku Startiitin tynkää on, että kaikkea vaan tekisi mieli aloittaa Startiitin tynkää, mutta ei huvita niinku, ei oikein meinaa huvittaa pitkään ainakaan neuloa yhtään. Et sehän se kyllä palvelee sitä, että mä menen niinku ringissä vähän niinku neuloa, että mun olohuone on ihan täynnä, että tuolla pisteessä mä neulon noita 3 työtä, täällä sohvalla mä neulon näitä 3 työtä, sitten näitä mä otan neulemiitteihin mukaan, että semmoista vähän. Tiedätkö mikä se on? No. Se on neulesirkuit. Niin onkin sirkuit-harjoittelua. Joo. Se on neulesirkuit. Sun pitää vielä lisätä niihin, että sun pitää tehdä jotain vaikka kyykkyä siinä, askelkyykkyä yhdessä ja... Purbeeta. Joo. Ei pysty. Joo. Hyi helvetti, purbeeta. Joo, ei liioitella, mutta... Ei, mutta ei nyt liioitella. Mut ymmärrän. Neule-kiertoharjoittelua. Neulekiertoharjoittelu, niin. Circuit. Joo. Se on kyllä kuvastaa sitä aika hyvin. Joo. Mm. Joo. Onko meillä valmiita töitä? Nyt meillä siis tällä henkilöllä ei tälläkään kertaa. No ei ole valmiita. Ei. Mä en se alkaa selittelemään, mutta en selittele yhtään. Ei tarvitse selitellä. Sä oot jäänyt kiinni jo. Joo. Mulla on muutama. Haluatteko nähdä? Haluamme. Hei kuule, näytinkö mä tämän jo viimeksi? Mitenkä tuo nyt oli? Vai ei kun se oli vaan Instas. Mun mielestä sulla ei ole mukaan. Tuo oli ihana. Mä taisin sanoa, että mä unohdin ottaa sen. Tää on niin mielettömän ihana. Mikä ohje tää olikaan? No sä oot juuri kertomassa. Tää on I'm So Mohair Beanin ohjelma. Mm. Tässä on törkyihanat langat. Mm. Tässä on, kuulkaa, hyvä neulekansa, niin Tukuvul Fingering värissä vihta. Uusi vihta, eli vihreä. Oikein semmonen, no tämmönen tymäkkä vihreä. Mutta tässä on mohairit vielä vähän blandaa sitä. Mutta tämä uusi Tukuvul on mun mielestä pehmeämpää kuin aikaisemmin. Minä ostin. Eli tällainen. Tämähän nyt vääristää hiukan. Tosta tuli mielettömän ihana. Tää on ihan sairaan ihana. Ja hyvä päässä. Ei ole, mä oon käyttänyt tätä jo jonkun verran, koska olen sisäpipo-ihminen, pipäsiso, niin se ei ole muljahtanutkaan liian muodottomaksi. Tässä on lankana se Tukuvul Fingering värissä vihta. Sitä meni noin puoli kerää. Eli 100 grammasta puolet. Onko se sitten vaikka 50 grammaa? En punnitse, en säästä, en mitään. Sitten meni 2 eri mohairia mulla oli tässä. Eli langin leissiä. Joku semmonen aika vaalean, tai siis semmonen kirkkaan alkukesän koivun vihreä. Oli tässä. Ja sitten joku mohair. Oli se Dropsin Kid Silk mohair tämmöisessä vihreässä. Hei, mä en ikinä tiedä noita värejä enkä mitään. Mulla on kaikki aina vähän sinne päin ja tolla lailla. Aivan, mutta kyllä sä muistat noin nimet. No niin joo, sä muistat tämän. Suunnilleen. Eli ajatella, että tähän on oikeasti mennyt vaan puolet siitä Tukuvul-vyyhdistä. Ja tää on kumminkin 2 taitetta. Ei oo kyllä uskois oikeesti. Ei oo kyllä uskois. Ei kyllä uskois. Hyvänen aika. Että nyt kuule kaikki joukolla pipoja väsäämään. Pipoja väsäämään. Tää on ihan sairaan hyvä ohje muutenkin tää. Mikä se on? I'm So Wool. On se henna mikä. Aha, joo. Henna joku. Mä voin laittaa tähän tietoihin kyllä, mutta I'm So Mohair Bean ei varmaan ole mennyt muilta, siis ei ole varmaan mennyt ohi, onnistunut menemään ohi tämä ilmiömäinen pipo
suunnittelija. Henna Ketonen. Henna Ketonen, Niin kyllä. se oli tosiaan Henna Ketosen suunnittelema. Kyllä. I'm so mohair. Niitä on ainakin 3 eri pipomallia. Saattaa olla jopa nyt 4 tullut. Että... Tää Another Mohair Beanie. Joo. Joo. Tämä on ihana. Ui, ihana. Jos vaan jaksaa... Mä haluaisin kyllä nyt tämän. Kyllä, pätkytät kuule menemään tämmösen. Ja tää on vielä joustinta, että mulle siinä tuli tarpeeksi mielenkiintoa, että se on joustinta. Niin mä tykkäsin neuloa tätä. Mä en ihan niin kuin jaksa Oslo-pipoa sitä suoraan vaan pätkyttää. Joo. Että tässä on, mä tykkään nimittäin itse neulon nurjaa kyllä. Joo. Niin tässä oli mulle semmoista oi kun toi on siis tosi kiva. Ja mä just haluaisin tommosen muhkeen. Se on muhkua. Muhkua. Siinä on siinä Hennan ohjeistuksissa, niin kuin, että miten voi langat korvata, että kun se ohje on tehty tyyliin vaikka 4 säikeellä Kid Silk mohairia tai mohairia, niin mä en tykkää välttämättä, että on vaan pelkkä mohair. Mä en vaan pidä siitä, miltä se tuntuu ja miten se niin kuin käytössä muodostuu. Niin siinä on eri tämmöisiä vaihtoehtoja, miten voi mukauttaa sitä ohjetta, että vaikka dropsin airia ja vaikka 1 mohair siihen säie. Tai sitten ihan normi merino sinkku fingering säie ja oliko se 1 tai 2 säijettä mohairia. Niin siellä on ohjeet kyllä. Okei, hyvä. Ja se on ilmainen. Kurkkua. Onko se on mohair ilmainen? On. Oho. Se on Instagramissa ainakin se ohje. Sitten mulla on toinen pipo. Tämä on omasta päästä omaan päähän. Joo. Katsokaas. Tosi kiva. Tämä on tämmönen vähän kevyempi. Tää on todella kevyempi, vaikka onkin niinku silleen sama määrä lankaa niinku käytetty yhdessä, mutta tässä on vain 1 taitos. Okei, todella kiva. Tämä on hyvä Jenna. Thank you. Meidän paikallinen lankakauppa Pirjo-Liisan Nellennettikahvila otti valikoimaansa aivan Knitting for Oliven lankoja. Joo. Ja sehän oli ilon päivä. Joo, kyllä. Koska en ole ikinä neulonut niitä, mutta menin heti kun näin, että oli ilmoitus tullut, niin hakemaan pipolangat. Eli ostin 1 50 gramman vyyhdin merinoa ja sitten 2 palloa mohairia. Niin tähän pipoon ei mennyt edes sitäkään. No, toihan oli hyvä. Mä oon muistaaks kun mä oon himiöinyt sitä, silloin oli sillä Wool Women. Silloin oli ainakin hänellä on edelleenkin myynnissä, mutta nythän mä kekkasin, että pipoonhan mä tarvisin langat. Kyllä. Ja tähän tosiaan, niin yritän nyt näyttää vaan. Eli 2 säijettä mohairia ja 1 merinosäie ja kaikki se on niinku siis Knitting for Oliven. En väriä muista, se on tämmönen vähän suklainen, vähän sellainen konjakkinen ehkä. Mutta tässä mä meinaatko kirjoittaa ton ohjeen? En mä tiedä. Tää on ihan perusohje. Tässä mä tein ribbiä. Niin, no sen mä voisin nyt vielä näyttää, mutta tää on ihan tämmönen peruspipa. Tää ei ole tosiaan tehty millään erityisellä ohjeella. Tässä on suoristossa. Tohon asti on ribbiä, eli oikein nurin resoria. Ja sitten tossa mä oon tehnyt käännöksen, eli tossa jää niinku tämän verran jää niinku sinne sisälle sitä ribbiä, että se vähän niinku pitää sen jykevämmin tässä, mutta sitten mä siirryin tekemään vaan pelkkää oikeeta. Mä halusin testata, että tuleeko siitä semmonen niinku vähän tattimainen siitä suorasta osuudesta vai saanko mä sen nätisti, ettei se näytä tatilta. Joo. Tietäjät tietää, mitä mä tarkoitan sillä. Mutta tuli mun mielestä kyllä tosi semmonen mukautui tähän malliin täydellisesti. Mutta joo. Tää on todella jees. Mä halusin vähän jonkun semmosen pikkusen niin kuin neutraalimmankin pipon. Mutta mun suunnitelma on tehdä vielä lisää pipoja. Kivaa, mulla iski nyt pipohulluus. Kyllä. Näitä mä oon jostain syystä. Nämä on maailman tylsimpiä neuloa, mutta helpoimpia ja mukavimpia. Ja sitten mikä se on kanssa mukavempaa kuin ostaa pipolangat? Kuule, sanos muuta. Ja nyt sulla on hyvä syy mennä Pirjo-Liisalta ostamaan
pipolangat. Kyllä. Ja koita miten ihanan miellyttävä kokonaisuus. Siis ihan yhtään. Eikä tämäkään. Kyllä mä sanon suoraan, että mua toiset mohairit pistelee, mutta eipä yhtään. Knitting for Olive Merino. Joo, ei pistä. Silk, joo. Niin, silk mohair ei pistä tai pistele yhtään. Mä voin melkein luvata, että herkimpiäkään ei pistele. Mutta tämä mohairi, mikä tämä olikaan? Siinä on kahta, siinä on langia. Niin, langileissiä. Ja sitten myös Dropsin Kid Silk mohair. Ne ei myöskään mua pistä kumppanenkaan. Aivan sairaan ihanat. Kiitos minulle itselleni näistä pipoista. Ole hyvä. Nyt saa talvi tulla. Kyllä. Oi. Ei. Tämmöiset. Nämä on kyllä niin mun värit. Joo. Todella kiva. Just de. Todella kiva, Tiina. Thank you. Todella kiva. Ei muuta kuin pipoja urakoimaan, Kati. Kyllä. Ja sitten mun pitäisi tehdä lapasetkin. Eikö mun mukaan osallistunut meidän lapaskaliin? Oliko meillä lapaskal? Eikö meillä oli tumppukal? Meillä oli tumppukal. Sä et tainnut neuloa tumppuja sen aikana. Joo. Mutta sulla on ainakin ihania ohjeita, että sä voit joku toteuttaa vaikka Anna Heinon lapaset. Todellakin. Kyllä. Olisiko se keskeneräiset? Otetaan keskeneräiset. Eli niin kuin sanottu, niin mulla itse asiassa tällä hetkellä ei ole keskeneräisenä mitään muuta kuin tämä peitto, jonka mä aloitin. Jota mä jo esittelin tässä. Se on vaan niin pirun hienot värit. Että... Kiitos, ja jota mä nyt neulon takaperin, koska tuolla oli tippunut silmukoita ja mä ajattelin, että no mä nyt tässä, kun se meni tämmöiseksi tiiraamiseksi, se oli vähän kauempaa tippunut, niin mä vähän neulon takaperin tässä samalla, niin se menee helpommin tässä kuin jutskaa. Takaperin. Se tuntuu, että sä oot itse takaperin jotenkin. Mutta siis mä voisin kyllä opetella sen, kun mä oon vasenkätinen sen. Me olemme visin, aletaan, tää oli muuten meidän 27. jakso, niin aletaan vähän tässä toistaa itsemme. Ei, mutta... Niin olen puhunut joskus siitäkin, että se opetella sen. Se olisi hieno taito. Ei tarvitsisi käännellä ja väännellä. Ei niin. Sullahan olisi hyvä, kun sä oot vasuri. Niin, mä oon jo valmiiksi vasuri. Ei vosuri, vaan vasuri. Mä pakko sanoa. Mut mä oon jo valmiiksi, kato vasuri. Nääs. Niin ootkin. Mä muuten teen tässä samalla pienen merkkauksen monesko päivä. Tänään on 21. Tee vaan. Joo, mutta... Haluatko enempää esitellä tätä? Ei kai nyt tarvitse esitellä. Siihen tulee nyt tosta neuletakista ne langat. Ja... Niin, sä purat sitä mukaan. Mä sitä mukaan mä purkaan. Joo, ihanat nämä värit. Paitsi yhtä mä en laita. Itse asiassa kahta en laita sitä. Kahta en vaihda. Sitä en laita mihinkään aloitin sen resorin tohon, eli se mikä me saatiin lahjaksi. Muistat? Muistan. Joo. Kasvivärjätty. Kyllä. Sitä mä en laita tähän peittoon. Ja sitten mulla on tuossa alussa Säijevuulin John Lemon. Niin sitäkään mä en laita tähän. Se on ihana väri. Joo. Niin mä säästän ne johonkin parempaan. Spessumpaan, jo vaikka tääkin on ihan kiva. Tästä tulee vaan tämmönen arkipeitto. Mikä se on se? Heitä pois jo. Arkihuolesi kaikki heitä. Eikö se on se joku heitä pois jo arkipaita, mutta mä heitän pois arkipeiton. Et sä pois heitä? En todellakaan, paitsi sitten jos mun tulee kuuma. Oi niin. Ai. 9. kuulepas. Nyt on 9. Me oltiin viime viikon loppuna Neulen miitissä Jennin luona. Viime viikonloppuna? Ei viime viikonloppuna, mutta viime viikolla joku päivä. No joo, varmaan. Joo, viime viikolla. Niin silloin just kun mä sanoin, että no joo, että eihän tässä ole enää, kun kohta on että sehän on ihan justiinsa lokakuun, niin sitten siinä vähän naurettiin sitä, mutta nyt on jo 21.9. Mä tiesin sen niin silloin, että hyvin lähellä ollaan. Kyllä. Syyskuun loppua. Nyt alkaa jo soimaan joululaulut. Joo. Nyt on muuten tullut joulukalentereita kauppaan. Ei. Lissun Prismassa oli. Kyllä. Mitä joulukalentereita? No siellä oli Kinder, sitten se tikkarikalenteri, se... Bonbon. Joo. Hei, nyt on vähän sikamaista. Nyt on syyskuu ja ollut viime viikolla vielä vähän helteitäkin.
On, näin on, näppylä. Hei, nyt on vähän Ja sikamaista. Minä joulurakastaja. Niin kuin... Keskisille oli jo mainos, siinä oli joululaulu taustalla, että sinne on tullut kaikki ne Fatserin boksit ja myyntiin. No nyt on vähän sikamaista. Minusta vähän rienaamista jo. Niinkö? No kyllä lokakuussa saisi vasta. Niin. Olisi nyt odottanut pari viikkoa. Pari viikkoa vielä, no, joo. Mutta uskokaa tai älkää, jos haluatte niitä tiettyjä joulukalentereita, niin ne on jo lokakuun. Kun ne tulee näin aikaisin, ne on jo lokakuun loppuun myyty parhaimmat. Mä oon ihan, että mamma, saisinko Lindtin kalenteri? Joo. Jos sä haluat, että mamma ostaisi sulle ton bonbon-kalenterin, eikö ton sen tikkarikalenterin? Niin. Bonbon. Onko se bonbon? Mm-hmm. Oh. Se on kaatis. Kaatis. On se bonbon, joo. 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 Oli tullut, joo. No, puhutaan joulusta vaikka ensi jaksossa. Ensi jaksossa tulee vielä hallofeenia kaikki. Meitä puhuu hallofeenistäkin, joo. Hallofeeni. Joo. Niin, mitäs sä olitkaan sanomassa? En mä ollut mitään sanomassa. Muuta kuin, että mä voin puhua mun keskeneräisistä sitten. Kun... Puhu sä sun keskeneräisistä, koska mun omat oli nyt hyvin. Mä toivon, että mulla olisi ensi kerralla paljon keskeneräisiä. Mä toivon, että mulla olisi paljon keskeneräisiä. Aika hyvä. Ei edes valmistuneita paljon, on kesken. Mä oon keskareita. Pieni hetki. Joo. Joo. Tässä nyt podcast-neuleena tulossa sukat. Eli tässä näkyy tokan sukan aloitus. Joo. Tämä on Stash Booster-työ. Nämä on muuten hillittömän kivat värit. Munkin mielestä sopii aivan törkyhyvin yhteen. Joo. Tässä on joku jämä tukuvuul tässä varressa. Ja sitten olen varmaan ostanut ystävältä Essiltä tämän. Tää on ihan joku, en tiedä kenen värjärin. Voisiko olla ehkä jopa Lanitium Ex Machinan tai... Tai sitten mulla tuli jopa mieleen toi Tuuli ja se luolanlankoja. Niin siis, joo. Louhittariluola, mutta... Kyllä. Mutta tää on ihan sokkivuul-pohjaa, varmasti ei ole merinoa. Niin tulee sukat. Mutta älkääpä säikähtäkö, tämä tulee itselleni ja tämä on tosi pikkanen. Mä tykkään tehdä todella pieniä tyköistuvia sukkia. Samaa taisi sanoa, kunhan keritään Sanna, että tykkää tehdä tosi niinku istuvat sukat. Niin mä teen todella niinku istuvat sukat itselläni. Mutta mä jäin oikein miettiin sitä sitten siinä muuten, että en mä kyllä toisaalta itse tykkää oikein löysistäkään sukista, paitsi jos mä pidän niitä toisten sukkien päällä, niin kuin on se sellainen klassinen sukkien sisällä käyttö. Mutta kyllä mäkin oikeastaan jäin miettiin sitä vaan. Joo. Koska mutta niistä ehkä... jos tekee semmoset, jotka justiin niinku sopii mukavasti jalkaan, kun ne aloittaa niiden käytön, niin ne pyörii jalassa niin parin päivän päästä. Ja mä en voi sietää sitä. Mä en voi sietää. Sitten niistä tulee mulle lähes käyttökelvottomat. Tarkoitan, että siihen käyttöön, mihin mä käytän sukkiin, niin mä haluan näitä käyttää kengissä. Ja jos ne pyörii jalassa, niin ne ei lähtökohtaisesti pysy kengissä jaloissa. Joten ne pitää olla napakat. Niissä pitää olla aggressiota sitten, kun ne laitetaan jalkaan. Ne siitä mukautuu päivässä semmoisiksi täydellisiksi. Niin tää on nyt mun virallinen mielipide. Joo, ja sä saat pitää sen. Kiitos. Tässä on tulossa ihan perus Bertsaa, ei millään ohjella. Thank you. Mutta mulla on kuulkaas vieläkin vaiheessa tää, että mä tekisin... Ei tää tuntuu muuten aika villalla. Tää on aika villaisen. Se on vuulia. Woolsock pohja. Ei oo merino. Mutta mä en vieläkään ole päässyt tohon, että mä tekisin noita sukkia yleiskäyttöön. Tai siis kenkien kanssa. Tai että... Kenkien kanssa neuvoin. Millä mä hiihnän täällä kotona. Silloinhan nehän on useasti lörppöjä ne sukat. Joo, ne onkin. Jotka jalas vaeltaa. Niin ne, joilla haluaa sitten lämpöä, tiedätkö? Joo. Lämpöä edesauttaa. Lämpöä, lempeä ja mikä se oli se? Leipää, lempeä, lämpöä. Joo. Mutta suosittelen tekemään tämmösiä, jos toskin olisi mulle semmonen hyvä. Ja millä mä saisin noita sukkalankoja. Taikka sehän on vähän outon neulojen dilemma, että ensiksi hamstrataan lankoja, sitten pitää päästä niistä eroon. Niin, totta. Se on kyllä kummallinen. Se on muuten... Varastot.
Sitä ahdistaa täydet varastot, nyt sitten kuitenkin pitää saada varastot tyhjiksi, että voi ostaa sitä lankaa mitä haluaa. Kyllä, ja sitten ahdistaa se, että jos on ostanut paljon, niin. ennen kuin se on edes vielä varastoitua se lanka. Joo. Kaikki ahdistaa. Kaikki ahdistaa, joo. Ihan typerää, että meitä ahdistaa kaikki tässä neuvomisessa. Niinpä, koska tää on niin ihanaa mielenterveyttä. No niin on. Ja mitä silloin väliä? Terveellisempää tää on kuin moni juttu. Moni muu. Tässä on mä teen melkein aina villasukat, jos teen itselleni, niin 56 silmukkaa. Okay. Mä tiedän, että joku haukkoo henkeä, kun ne ajatteleekin, että tekis 225 tai onkohan nämä jopa 2 puikot, että tekis 56 silmukkaa, että siitä tulisi tyyliin niin 1V sukat jonkun käsialalla, mutta kyllä näistä ihan minun jalkaan tulevat. Joo. Mutta sen siitä. Kivat. Tosi kivat. Ne on hyvin lähellä valmistumista. Kyllä ne alkaa olla. Sitten keskeneräisiä vielä. Tänä mä en vielä. Saat sä laita joo, tää paukkuu vähän. Peuot paukkuu. Joo. Choklad. Ne hyviä. Nää oli muuten hyviä. Toi oli tosiaan, nythän oli myös Halloween-kartit ja systeemit tullut. Se on ihana, kun Tokmannissa on oikein kaikkia Halloween-tavaraa semmoista. Siellä on oikein osasto sille. Ei Tokmanni, vaan Rusta. Rusta, mä on Rustassa kans vissiin. Mä en oo käynyt siellä. Olen käynyt Rustassa. Tarttuuko vielä mitään mukaan? Mä ostin sieltä semmosen muovisen kurbitsan, missä on silmäreijät ja suiset. Siellä on niinku ledivalo sisällä. Aiku kiva. Joo. Jossakin olisiko se ollut justiin niinku... se oli semmoinen mahtava talo, mitä joulun aikaan myydään, semmoisen, jossa liikkuu vähän, niin olisi ollut semmoinen Halloween-hässäkkä, mutta ne oli vissiin loppu sitten. Mä näin Rustassa mun mielestä sellaisia. Ai, niin pitää mennä. Joo. Ajattelin, kuin tunnelmallinen olisi. Ihana. Joo. No niin, sori tuo rapina ja kolina. Ei kuule. Paitsi sehän oli kyllä toi, kunhan keritään sano kanssa, että hei, pahoittele näitä. En pahoittele. Pahoittele tämmöisiä tavallisia ääniä. Kyllä. Joo, jos ei nyt kestä, niin harmillista. Tässä on... Tää muuten näyttää ihanalta tuolla kamerassa. No, mutta se on kuvassa. Ihana. No se on, mutta se on musta jotenkin vielä ihanampi, kun mä näen sen kaukaa. Niin kun... On niin, että sä oikein näet itse. Se on tosi ihanan näköinen. Tää on se I see you. Oliko se I see you sweater? En muista suunnittelijaa. Taisin jo puhua tästä ehkä viime jaksossakin. Olikohan se ehkä aluillaan jo silloin? Oli varmaan. Ja aivan törkeen ihana, niin kuin nyt näette. Tässä on suomalaista villaa, ei Suomen lampaa villaa, vaan suomalaista villaa Pirtinkehräämön kampalankaa. Tällaista DK-vahvuista. En tiedä niitä teksejä, mitä ne on. Ja täällä on nyt yksi hiha tehty. Katsotaan, meneekö kastelussa, jos se vähän oikeenisi pidemmäksi, niin olisi aika siistiä. Ja täällä roikkuu Katin meille hankkimas silmukkamerkki, letkeä lammas siellä. Joo. Ja nyt pitäisi vielä neuloa toinen hiha. Ja mulla on tämä vartalo-osuus nyt paussilla, koska mä en haluaisi ostaa sitä lankaa lisää, vaan mä katson, että mihin lanka riittää hihoissa. Ja sitten teen arvion, että riittääkö se vartaloon vai hankinko vielä yhden vyyhdin Pirtinkehräämön mustaa kampalankaa. Mutta on niin pehmusta. Koittaa. Onpa se tosi pehmusta. Mun mielestä niin pehmusta. Uskomattoman pehmusta. Kyllä. Mä näytän ihan huvin vuoksi kuule nurjan puolen tästä. Näytä. Oho. Aika hauska. Tosi hauska. Aika hyvin näkyy kaukaa muuten. Näyttäis makealta noin. Joo. Eli tän näköinen on nurjalta puolelta. Ei se kyllä niinku pingota yhtään mistään. Että tosi kiva. Tämä tulee itselle. Ja mä odottaisin, että saisin tämän jo syyskuun aikana käyttöön. Mutta eipä nyt näissä ole kiire. Koko ajan kiilaa joku työ, niin kuin, että huvittaa neuloon jotain, kun jotain muuta ei huvita neuloon. Niin tämä edistyy kuin edistyy. Joo. Ja
jos tarvitsee ostaa yhden vyyhdin lankaa, niin ei ole maailmanloppu, mutta en tietenkään nyt haluaisi sillä lailla hankkia nyt enempää, kuin sitä lankaa on. Niin, sä oot tilannut sen vai? En ole vielä tilannut. Mutta siis noin tohon alat, vai sä oot... Se on mä oon toista työtä varten ostanut nämä langat, mutta mä en sit ikinä toteuttanut sitä. Niin... Okei. Mä kysyn ja vastaan itseni siksi vain naurahdin tässä. Joo, oli ihan muuta varten nämä langat. Joo. Nämä pääs tähän käyttöön nyt. Tää on ihana, että saa mustan neuleen itselle, koska kyllä ne on niitä luottovaatteita. Ainakin itsellä. Musta on niin helppo käyttää. Tosi kiva. Mitä muuten kuuluu sille siniselle? Joku kyselikin siinä meidän jakson alla, että kiva nähdä mitä kuuluu sille siniselle. No joo. Mutta se on nyt kesken edelleen. Se on kesken. Tai siis en nyt odottanut, että se on valmis, mutta että sä et ole lähtenyt purkaan sitä. En ole purkanut, mutta kyllä se vähän niin kuin välillä se pännii se työ. Nyt mä päätin sitten, että mä pistän hetkeksi sen vartalon paussille. Se on näin kaapeleilla ja mä neulon sitä vitun pitkää tuubia siinä. Just joo. Se on joustin tuubia, se on aika iso, niin mä ajattelin, että mä neulon hetken aikaa sitä. Niin, mutta sitten mä huomasin monta päivää jälkeenpäin, että hitto, mihin mä oon laittanut sen puikon, mikä kuului siihen vartalo-osuuteen, että mä en muista minkä kokoinen se on, koska mulla aina poikkeaa ohjeen koosta. Ja kyllä se jossakin on, että herran haltuun. Ei vitsi. Mut mä neulon nyt sitä päätietä, sitä kaulusta. Siinä menee aikaa, kun se pitää olla tyyliin 40 senttiä. Se kaulus, ainakin siis ohjeen mukaan, mutta eihän mä tiedä, teinkö mä niin pitkään. Joo. Mutta oishan se nyt hieno, kun se olisi sellainen vähän niin kuin siitä tulee kääntyvä. Joo. Sille kuuluu tosiaan, se on vaiheessa, melko lailla samassa vaiheessa kuin viimeksikin. Ihan pikkasen on edistänyt. Joo. Aina ei hutsita neuloa jotakin. Ei, se on just näin. Mutta tätä minua hutsittaa neuloa. Ja tästä mä oon tainnutkin sanoa, että työ, mikä on ollut kaikista mielekkäintä neuloa, on Steven Westin penguono-paita, ei takki. Kyllä. Sitä mä oon neulonut itselleni jo yhden, mutta se on väreiltään semmonen, että mä en pidä siitä enää nykyään. Enkä kyllä oikeastaan sen valmistumisenkaan jälkeen montaa kertaa käyttänyt. Mutta mä ajattelin siitä oppineena, että mä teen pikkusen hillitymmän ja murretumman kokoelman värejä tästä tulevasta penguonosta. Ja mehän puhuttiin, mä en muista puhuttiinko tässä podcastissa, mutta ollaan puhuttu paljonkin, että pidettäisiin semmonen penguono-yhteisneulonta, koska aika moni tietää penguonotakin ja Steven Westin nyt ainakin tietää, niin neulottaisi tätä yhdessä. Hyvä, joo. Mä näytän nyt, mitä on tuloillaan. Voi kun näkyy hyvin toi väripoikkeama tossa. Katsopas kun näkyykin tuolla hyvin. Ei se tässä näy niin. Se ei näy niinku luonnossa niin pahasti. Ei. Mutta siinä vaihtuu siis, yksi lanka vaihtuu siinä. Aha. Ei kun hassu, mutta en mä tiedä, ei se haittaa. Ei se haittaa. Joo, tässä on nyt tehty selkäpaneelikappale. No, selkäkappale. Sehän rakentuu siis tyyliin 30 eri osasta se neuletakki, mutta mä nyt rupea sillä lailla enempää avaamaan sitä ohjetta. Mutta ensin tää on tehty tämmöisellä, mitä helmineulettako tää on, tää takaosa. Ja sitten rakennetaan sitä pikkuhiljaa osista, niin mulla on tässä lankoina täällä on sorjaa, räsysorjaa täällä. En muista värin nimeä, mikä sen nimi oli, mutta se on tommoista niin kuin vähän fläkkejä, semmosia sitä kierrätyskuitua siellä seassa. Sitten tässä on mukana sorja ja sitten mun värjäämä lanka, tämmönen, se oli joku Pirtin kehräämön tämmönen jäännöserälanka, minkä mä värjäsin tällä, mitä ne ötökät oli? Kirva. Ei kirva, vaan nämä kokenilli. Joo. Kokenillillä värjäsin. Eikö se ole kirva? On se varmaan joku kirva. Mutta sillä värjättiin lankaa viime syksynä vuosi sitten, niin mä käytän sitä lankaa tähän, mutta siitä päästään ihan hirveästi väriä sormiin siitä kokenillista.
Se on kokenillikirva. No olitte oikeassa. Tekin olitte oikeassa. Joo. Niin sitä mä oon niinku vuorotellut, koska tää sävymaailma mä haluan, että tässä on niinku lillertävää, vihertävää, ehkä vähän jotakin veikehtävääkin saa olla, mutta että ne värit menis niinku siinä. Mun mielestä ne sopii hyvin yhteen. Sitten tässä on myös Jalovilla Sorjaa. Olisiko se, mikähän tää, tämmönen tumma vihreä. Se on kolminkertaisena tässä paneelissa. Ja tässä tulee myös mun itse värjäämää lankaa tässä näin. Tämä on muuten hiton kiva neuloa noi paneelit just. No on kyllä. Tai ne sivujutut. Sanoinko niitä ne palkit? Nämä on ne paneeleja. Tosi kivat oli neulo. On. Ja mä ensiksi ihmettelin siinä ohjeessa just, että mä en tajunnut että miten hitto ne oikein niinku voi tulla. Mutta sitten se olikin hyvin yksinkertaista. Siitä ne vaan taas jälleen kerran muodostui. Se on ihmeen, se on niin mukavasti rakentuu se takki. Tää on edelleen yksi mielekkäimpiä, ellei jopa mielekkäin neule, mitä mä oon ikinä neulonut. Ja tää vaan edistyy, tätä on kiva tehdä. Siitä oli tosi ilo tehdä, mutta mullahan tosiaan kävi siinä mun hommassa, että mun kompostuskivi oli se, että ne piti ommella ne jutut ja mä vaan en saanut siitä jotain. Siis mä en tajua, että mitä mä tein väärin. Mutta siinäkin kun taas ohjetta takoo hetken. Ohjetta takoo hetken ja jos tätä nyt lähdetään sankoin joukoin neulomaan, niin aina joku varmaan tietää sitten vähän neuvoa. Ja varmaan Stevenillä on sillähän on tosi paljon ohjeita. On. Mikä? Mennä sanoa tubessa ohjeita. Sillä on kyllä paljon ohjeita. Ja se on sitten, siinä on 100 eri vaihetta tämänkin neulomisessa, mutta ne on kumminkin hyvin selitetty ja osasta on kuvia. Joo, ja siis se on se ainut se pikku juttu, se pikku kappale, mikä siis korjaan ommellaan. Et muutenhan toi on kans tosi hitsin kiva, että kaikki ommellaan. Joo. Voi Jeesus, neulotaan yhteen, ei tarvi ei tarvi ommella kun ne kappaleet, vaan ne yhdet kappaleet. Joo, just näin. Joo, siis tää, kyllä, jos haluatte ihanan näyttävän takin, taiteilijatakin itsellenne, projektiksi syksyn ajaksi, niin lähtekää neulomaan tätä. Lähtekää meidän kanssa kalistelemaan. Kyllä. Minä aloitan uuden kanssa nyt. Jee! Ja mehän mietittiin, että millä hashtagillä me käytettäisiin tätä, kun me nyt neulotaan. Ja jos tekin nyt haluatte lähteä vaikka neulomaan meidän kanssa, niin kun tämä on tämmöinen taiteilijatakki, niin en muista mistä lähti sana tai nimi taiteilijatakki, niin tämän kalin nimi olisi sitten, että taiteilijatakki Kall. Joo, just näin. Eli taiteilijatakki Knitalong, eli Kall. Joo. Sillä tunnisteella aiomme käyttää itse Instagramissa. Ja aloitetaanko me se tyylin tänään? No mä oon jo aloittanut. Että jos joku on jo aloittanut aikaisemminkin, niin on mukana tässä. Joo, se passaa heltokei minun mielestäni. Se on ihan sama, vaikka olisi aloittanut edellisvuonna, mutta jos on vielä kesken. Niin, totta. Joo. Ja katsotaan sitten, jos me jotakin keksitään tämän tiimoilta. No katsotaan, jos me keksittäisiin niin, vähän jotakin. Mä tiedän, että meidän lähipiirissä meidän neuleystävistä on kyllä muutama muukin aloittamassa tätä. Joo. Ainakin Jenni, eli parasta aikaa puikoilla. Me nähtiin jo Jennin tunnetusti täydellinen värimaailma ja sävyhallinta, niin oli niin täydelliset törkyihanat värit valittu tähän takkiin. Ja mä myös vähän inspiroiduin siitä Jennin luona, että kun mä tein mun takkiin, niin mä vähän sitä, mä sanon nyt edesmennyttä, koska mähän on siis purkanut sen. Joo. Ja olen siitä jo kertonut aikaisemmin. Mutta nyt mä aion kuulkaas tehdä niin kuin Jenni. Eli mä katson ne langat nyt ihan oikeasti valmiiksi ja sommittelen ne näin. Kyllä. Eikä vaan tosta vaan aina seuraava käteen, passaisiko tuohon? Joo, passaa. Mä tein just sillä lailla silloin, kun mä tein sen ekan takin, niin ei hitto, ei tullut käyttöön. Niin kuin sä vaan otit kaikkea kivaa väriä. Niin kuin toi on kiva mun mielestä, toi on kiva mun mielestä. Niin se on se takki, mutta ei mun tee mieli käyttää sitä. Niin. Ja saa tehdä silleenkin, mutta se, että mikä itseä puhuttelee eniten. Ja mä ajattelin, että mä en ehkä välttämättä otakaan, paitsi onko se sitten enää taiteilijan takki, jos mä
taiteilijatakki, jos mä niin otan sen vaan oikein hillityt muutamat värit. No sit mä oon hillitty. Käy hyvin. Mä oon hillitty taiteilija. Hillitty. Hillitty. Käy ihan hyvin vaikka 2 väriäkin. Niin, ja niin tai 3. Tai 3. Niin kuin mäkin rakensin periaatteessa 2 värille tän vaan. Eli nämä värit, mutta niissä on eri sävyjä. Niin. Eli tässä on lillertävää ja sitten on niinku beikelillertävää täällä. Niin nyt mä näytän niinku tämän värimaailman päävärit. Eli tällainen, en ole vielä ottanut tätä työhön ollenkaan, mutta ne jo näytinkin mitä siinä työssä on. Eli hyvä. On liilaa, sitten beikeliilaa, tummanvihreätä, sitten on tuommoista kylmempää keskivihreätä, sitten tämmönen vaaleanvihreä, joka mun mielestä sopii. Sitten on tämmönen kokenillillä myös värjätty vaaleampi, hahtuva, lilahtava. Juu, ja mun mielestä tääkin sopii. Ja sitten, no tää on itse asiassa se jalovillan räsy. Mutta nämä värit niinku on pääasiassa ne, mitä mä aion käyttää tässä, niin ne menee mun mielestä ihan hyvin yhteen. Ne menee tosi hyvin. Niin näillä mä menen. Todella tulee ihana. Kyllä mä uskon, että tulee. Ja sitten eikö se ollut näin, Jenna, sun vinkki, että et se ainakin koko, minkä sä, eikö se ollut myös pieni probleema siinä sun taiteilijatakissa, että siitä tuli hippasen liian iso? Joo, oli tai siis. Paljonkin, että, kyllä. Että toikin vaikka sitä ajattelee, niin että jee, se on kiva, kun se on semmoinen löysä, mutta se ei välttämättä ole. Joo, siis ei ole välttämättä niin kiva, että se on ihan hirveän löysä. Niin kuin, että menisin kyllä ihan, mun vinkki on se, että tietenkin sun pitää nyt katsoa, millä langoilla sä sen neulot. Neulotko sä niin 2 fingerin vahvusta vai 3 light fingerin vahvusta? No riippuen siitäkin. Mutta kyllä mä valitsisin vähintään 1 koon pienemmän. Joo. Koska suurin osa tuosta neuleesta, tai osa ainakin tehdään, niin kuin, että kaikki koot noudattaa samaa silmukkamäärää, niin voit sitten itse muokata jotain. Niinpä. No tietysti, jos oikein tykkää niin semmoista oversizeista, että hakee just sitä, se on eri, mutta mä luulen, että mulle ei ehkä ainakaan se. Tai just, että jos se on täältä niin kuin toskin nyt mulla tuli probleemaksi, että jos on täältä liian runsas, niin se ei oikein ole mun tyypillinen. Se voi tuntua itsestä, niin kuin, että on jotenkin sit niin mulla tulee sellainen rönttäinen olo. Joo. Mutta kiva, tohon me lähdetään ja mihinkäs asti me neulottaisiin näitä. Otanko me, nyt ollaan syyskuun. Lopetetaanko, ollaanko vaan vuoden loppu vai oltaisiko pääsiäiseen? Pääsiäiseen? Olisiko ihana, kun olisi pääsiäisenä valmis tommonen? Voisihan se toi olla hyvä idea pääsiäiseen. Sä voi heittää 2 varmaan siinä välissä. En tiedä, kun mun on niin hitosti keskeneräisiä. Niin, mutta Jennan vinkki oli myös se, että että siitä voisi tehdä pidemmän. Ja sitä mä olisin tehnyt tuossa mun omassa. Joo, ja sitähän voi niinku pidentää useammallakin tavalla. Mä en nyt rupea avaamaan sitä ohjetta, koska se on maksullinen, niin sen enempää. Mutta siinä on muutama eri tapa, millä sitä pituutta voi mun mielestä vähän niinku muokata. Että ei ole vaan niinku, koska sitä ei neulota niinku näin alas, vaan se rakentuu koko ajan niinku eri osista, niin siinä pitää vähän silleen koko ajan kyllä testailla. Mutta sitä on helppo testailla päälle, koska siinä ei ole niin kuin aktiivisia silmukoita niin paljon kesken työn. Totta. Niin sitä on helppo testailla kyllä. Ja mä kyllä ajattelin, että mä jossain välissä, kun mä oon ehkä noi paneelit neulonut, niin mä voisin välikastella tai höyryttää tuon, niin mä näen, miten se niin kuin levähtäisi siitä vähän. Mutta mun mielestä toi takakappale oli nyt aika hyvän kokoinen. Joo. Mutta suosittelen vähän jakamaan ajatuksia ehkä somessa siitä tai kysymään muiltakin niistä mielipiteistä, niin kuin pituudesta, jos sä lähdet neulomaan Joo. Mutta että silleen kunnioitan nyt tässä sitä tekijänoikeuksia, että eihän mä nyt voi ruveta selittämään, miten joku ohje on tehty. Ei, niin se on just näin. Joo, mutta voin suositella. Mä oon tehnyt 2 lasten tai vauvan versiota ja nyt tää on nyt toinen aikuisten versio. Mä en ole mitään neulonut näin paljon isoa neulatta kuin tätä periaatteessa, tätä kyseistä mallia. Ihan sairaan hyvä. Sairaan huisin kiva. Tääkö on nyt? Tää on nyt Ohakune mikä? Tää on Ohakune Soul Red Apple ja mun mielestä tää on kans hyvä. Onpa hyvä. Tällaisia me
Ei ole kyllä, niinku, ei ollut tuo inkiväärikään, niin kumpikaan ei ole liian makea. Ei. 29 kaloria 100 grammas, niin sehän ei ole ihan niin. Tää on kyllä paljon. muuten jotenkin, tää on vähemmän makea. Tää on suorastaan Haban. Tää on suorastaan haban. Joo, koska souri. Mun mielestä toi inkivääri, siinä oli enemmän sokeria. Joo, mä sanoisin näistä, että mä tykkäsin, että tää on kyllä hyvä, mutta inkivääri on, jos mä näistä valitsin, mä valitsin inkivääri. Minäkin valitsin sen inkivääri. Sanoit niin. Mä valitsin inkivääri. Mut tähän Tämä on ihanan semmonen kirpsakka. Tässä ei maistu yhtään viina. Tässä ei maistu viina. Tähän kyllä sopisi. Ei täskään. Mut sulle sopisi. Joo. No nyt maistuu. No niin, joo. Tässä kun tulee semmonen pieni tämmönen, niin tulee pieni semmonen kaljainen. Kaljainen? Kaljainen. Kun vähän niinku tulee pieni röyhtäys, niin tuli semmonen pieni, mutta se on varmaan se Panimo. Joo. Nämä on siis limonaadia, vaikka kyllähän me nyt saatais mitä vaan tässä juoda, kun me ollaan täysikäisiä. Niin, hei, esimerkiksi Misun neuleet. Misu neuloo, tai siis tekee podcasteja ja tykkään häntä seurata, niin monesti juo jotain, onko se stauttia tai tämmöisiä niin oluita, koska hän on kumminkin hyvin tietoinen niistä, kun on mun mielestä työskennellyt ehkä Alkossa, niin on niistä tietoinen ja tietää niistä. Niin... Joo, mutta se oli, mä kanssa on muuten ihan hiljattain. Joo, samat sanat. Ei ole algomahoolia. Ei ole. Ihme, ettei ole, koska näissä aina on näin. No joo. Sivuraiteen sivuraide. Joo, tää on yhtä suurta sivuraidetta tää meidän touhu, mutta sekin on, se on näin. Se on elämää. Se on elämää. No kuule. Hyvä toisu. Kuule. Mitäs muuta mun piti sanoa? Onko sulla jotain keskeneräisiä tai suunnitelmia muuta kuin penkuona? Ei ole. Kuule, no itse asiassa semmoinen mä mietin, että katsoin ton Mian, eli Silvermyran, ja tekee siis Mia ja toi Kristiina. Ja se on muuten vinkki tolle Annalle, Kassapodin Annalle, joka kyseli ruotsinkielisiä. Totta muuten. Niin, Silvermyran tekee ruotsiksi, mutta myös toi Mia tekee yksin suomeksi. Mut joo, niin, sitten Silvermyranista piti sanomani, että näissä ruotsinkielisissä, ei ruotsinkielisissä, vaan ruotsalaisissa podcasteissa on ollut viime vuonna, ja kuulemma se on ollut myös aikaisemmin norjalaisten podcastajien, että ne on tehnyt semmoisen tilkkupeiton, jossa jokainen podcasti suunnittelee niinku, oman tilkun. Jokainen, mutta siis ne, ketkä osallistuu oman tilkun, ja ne ei välttämättä ole mitään, joku saattaa olla kirjoinen, mutta se on aika yksinkertaisia, ei mitään vaikeita. Niin nyt Mia, tai se oli siis varmasti Silvermyran, joka sitä sitten luotsaa, niin kuin, että tehtäisiin täällä Suomessa semmoinen. Aika ihana idea. Joo. Että siihen pitäisi niinku ilmoittautua. Eli siis Mia puhuu näistä nimenomaan nyt, no varmasti jo puhunut ruotsinkielessä, mutta nyt suomenkielisessä jaksossa. Suomalainen, suomenkielinen jakso. Niin nyt oli tullut uusi jakso, että siitä mä en tiedä, mitä mä en vielä ehtinyt sitä katsoa, mutta sitä edellisessä oli puhuttu. Että, siinä oli varmaan speksejä ja sitten, että minkä kokoinen se pitäisi olla. Ja sitten se idea oli se, että kaikki sitten neuloisi niitä suunniteltua ja sitten niistä kostettaisiin peitto. Niin, että jokainen tekisi itsellensä sitten peitto. Oi vitsi, aika ihana idea. Joo. Ja jos ei tule peitto, niin voisihan tehdä niinku jonkun muun tilkkutyön periaatteessa. Kyllä, jos ei jaksaisi vaikka tehdä niinku... Vaikka tyyny. Niin. Tai jotain muuta. Mutta sitä mä vaan en tiedä, että osattaisiko, tai no kyllä sä nyt varmaan osaisiko sitä suunnitella mitään. Miten niin olisi kyllä sä nyt? Mä nimenomaan en varmaan osaisi, vaan sä osaisit. Sä oot meidän peittoekspertti. Niin, no joo, mutta... Mä en neulonut yhden ainuttakaan peittoa elämäni aikana. Oo. Sä oot kumminkin tehnyt lopputyöskin siitä. Että, voi vitsi. Että älkää te nyt, hyvä Katri. Ruvetko nyt taas siinä yhtään niinku... Niin. Älkää pienentäkö. Mutta mä en tiedä, että kuinka mihin asti Mialla oli se suunnitelmissa se aika siihen. Tai heillä, mutta vois vähän tutkia asiaa. Pitää tutkia, siis kuulostaisi ihanalta semmoiselta yhteisölliseltä, että olisi kaikilta.
kaikilta oma semmonen tilkku. Niin. Hitto, kun toi on niin epämukavuusalue, että toi suunnittelu. Niin. On. Ja sitten tietysti kyllä se tilkkukin, niiden yhdistäminenkin voi olla vähän. Mutta jos sä aina yhdistäisi sitä mukaan kuin niitä. Niin. Ja sitten valitsis vaan joku tietyt. Mutta hei, tämmönen aika kiva. Mä nyt ehkä heitän tässä kohtaa ilmoille sen, että kattokaa muutkin sitä. Ja niin. Mä jäin nyt aivan mä jäin niin miettelijäksi nyt tosta, että mitä se kaikkea voisi tarkoittaa, tommonen tilkku. Joo. Aika kiva idea. Kyllä. Sitä täytyy funtsia. Pitää katsoa nyt Miian ja ehkä heidän niin Silver Myronin uusi jakso, niin näkee sitten, mitä mutta nyt oli tullut justiin suomenkielinen jakso Mialta ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin siinä parissa suomenkielisessä hän puhuu, mä en nyt Joo. No niin, mutta näin. Tämmönen oli yksi ajatus. Ja sitten mulla oli vielä yksi ajatus. Mä nyt tästä oikein tykitän menemään. Tykitä. Niin mä katselin, ootko yhtään katsellut näitä kässämessut netissä? No, en oo tietoisesti, koska yritän, niin kuin puhuin, että vähän niin kuin säästelen rahaa, niin en ole niin kuin kiusannut itteeni, mutta kyllä mä on osunut silmään niin sanotusti ja olen mä sitten vähän kattellut siinä samalla. No oletteko te? Olemme. Oletko tilannut? En oo. Mikset? No en nyt oo tilannut. Mutta mä ihailin, tänään mä katsoin just Woolnivans Fibersin Lauran mä ajattelin oikeesti, että se Laura on kyllä vähän nero ja innovatiivinen. Siinä oli niin kivat ne setit, että oli niinku eri näitä aisteihin perustuvia niinku värejä. Joo. Oikeesti? Makuja. Kato se on Lauran Instas niin. Pitääpä kattoo. Jotenkin mä ajattelin, vitsi kun ihanat ajatukset oli. Ja sit niin ihania semmoisia syksyisiä. Se oli värjännyt noihin, oliko se nyt Wilhelmiin? Mä tykkään Wilhelmistä kyllä. No oliko sulla jo ostoskorissa niinku vähän? No ei ollut. Kuulostaa niin kuin Jenna laittaa kohta osoittaa semmoisella lampulla ja tiputtaa mun otsaa. Blink! Joo, semmonen vesikiutus. Joo. Ja se yrittää saada irti musta tää vähän tämmöstä epäilyttä. En ollut. Onko joulukalentereja tullut lisää? Ei oo, mä vannon. Yksi on vaan tilattu toistaiseksi. Mut pitää katsoa se. Joo, katso. En oo ikinä niinku ajatellutkaan noin. Ei ole niin todella innovatiivinen. Hyvin sanottu, että on kyllä. Ja ne kaikki niinku ne nyt mitä on ollut joulukalenteria ja mitä muutakin hän luotsaa näitä jutsikuja, niin ne on tosi kivoja. Niin on. Sulla oli Boutique Frillalta tilattu joulukalenteri. Kyllä. Näin on. Ihanaa. Pistin tilauksen. Hyvä. Ja sitten sulla tulee vielä Neuleystävien joulukalenteri. Mutta voi olla, että nyt pitäydyy sitten näissä tänä vuonna. Se on ihan ok. Mutta ihanat kalenterit molemmat. On tosi varmasti tulee olemaan Boutique Frillan ihan törky ihana. Tulee. Niin. No hei, muuten meinataanko me mennä millekään messuille? Ei me vielä tiedetä. Ei me ole vielä päätetty. Paitsi metut. Miksi mä sanon metut? Metukkaa. Joo. Ei me olla päätetty. Mua vähän kiinnostaisi kyllä helppoutensa takia noin Seinäjoen. Joo. Mutta en tiedä kyllä Tampereesta. No minä en käy myöskään nyt tiedä, mutta täytyy sanoa, että nyt oli Seinäjoella niin ne on niin kuin, Seinäjoen messut on siis ei ensi, mutta se on, jos on sitten viikonloppuna, joo. 2 viikon päästä. Jep. Niin siellä oli kyllä yllättävän monta lankamyyjääkin nyt tulossa. Oli jo, mä katoin kanssa, että oli useampi, niin kuin verrattain muihin vuosiin. Joo. Ja siellä oli aika hauska, että tämä sohvaperunoista tuttu mieshenkilö on siellä juontajana, Juhani. Niin siellä on muitakin neulovia sohvaperunoita vieraana. Eli muun muassa Maikki ja sitten... Ai oliko se niin? Joo, sinne tulee vieraaksi esittelemään niiden neuletöitä sinne. Onpa hauska. Se oli aika hauska idea. Joo. Ja sitten on tietenkin onko muitakin... Onko se niin livenä paikalla vai videon välityksellä? Varmaan livenä siis. Ja oli muitakin, on paljon siis neulemaailman vaikuttajia siellä vieraina. Joo, niin olikin. Että kyllä, kyllä kutkuttaisi, koska ne on ihan selvästi viemässä sitä neule
neulepuolella ainakin tänä vuonna. Tänä vuonna. Ja sitten kun se on meikäläisestä kestää tunteroina ajalla siinä, niin se on niinku no problem. Sulla ei ole problema eikä mikään. Se ei ole matka eikä mikään mulle, se on vaan kääntymistä. Se on kääntymistä. Joo. Niin. Hyvä, kun auton saa käynnistettyä, niin on jo perillä. Se on ihan totta, että se on niin lähellä, että... Joo, ja itse asiassa mä olin muuten töistäni yhdessä koulutuksessa justiin siellä Areenalla, niin me käytiin sitten lounalla siellä, missä me käytiin, muistaakseni silloin kerran, kun me oltiin siinä meidän Mopnin Johanna. Joo. Ja mehän oltiin ihan fiiliksissä, kun se sapuska oli niin hyvä, muistaakseni? Joo, siellä siis messukeskuksessa. Messukeskuksessa Areenalla, joo, Seinäjoen Areenalla, kyllä. Niin, nyt totesin, että se oli taas hiton hyvä. Voi piru. Eli sitten voisi käydä katsoa siellä lunchilla. Niin voisikin. Aika hyvä. Sitten kato jaksaa, kun syö kunnolla. Kyllä, ja sinnehän tehtiin Seinäjoen messuille, niin ihan bussimatkoja maksoi 25 vai 30 euroa. Oho, kuka sitä järjesti? No en mä muista, mikä se on se bussilinja, missä on se äijän kuva semmosissa tai siis Jussi-paidassa Onko se Urpolan liikenne? No mä en ole varma, se on sellainen äijä siinä bussin kyljessä näin. Eikö se ole Härmän liikenne? Joku Härmän liikenne se on. Niin heillä oli 25 tai 30 euroa, niin kuin jos haluaa helpolla päästä sinne. Sisältyköhän siihen lippu? En tiedä. Ei tainnut ehkä sisältyä. Viska siinu. Se olisi nyt kyllä aikaisten mukava. Joo, mutta sinne nyt pääsisi ihan hyvin omalla. No sinne pääsi kyllä niin näppärästi omalla autolla. Että... Joo. Ja lähtis kun lähtis ja menis kun menis. Just näin. Niin. Joo. Mut se on niinku vähän semmonen, että se vähän kutkuttelis. Sitten meillä olisi tulossa oma neuleporukan retriitti. Sekin oli tullut lokakuussa. Kyllä, mennään omalla ystäväporukalla taas mökkeilemään, niin se on ihanaa. Se olisi ihanaa ja sitten me harkitaan sitä, jaksetaanko me lähteä talsiin sinne Tampereelle. Joo, se on nyt vahvasti harkinnassa, mutta Seinäjoki mua enemmän kyllä viehättäisi. Joo, se on niin sen helppous. Sen helppous ja sitten ei tarvitse, kun se on aika pitkä matka sitten sinne Tampereelle kummaskin. On ja kumminkin yleensä on vain yksi kuski, ettei nyt ole vaihdeltukaan. Että se on melkein se, joka niinku nakki napsahtaa. Että... Joo, paitsi me ei kyllä olla oltu kuin yhden kerran vaan autolla, mutta kuitenkin, kun mä sanoin, että se riippuu siitä se, kenen autolla mennä. Vai mitä mä sanoin ennen kuin me oltaisiin käyty siellä 5 vuotta. No totta, joo. Pikkuauto. Mä aina odottaa, kun mä selitin yhdelle Kaisalle, niin, että no mennäänkö pikkuautoilla. En mä tiedä, onko se joku vanha niin, että on sanottu niin noita henkilöautoja pikkuautoiksi. Mennäänkö bussilla vai pikkuautoilla? Ei pikkuautoa, vähän hellusta. Mä saan kohtauksen, aina naurukohtauksen itsekseni, kun mä alan miettiä sitä. Pikkuauto. Mä voitais mennä pikkuautolla. Joo. Mutta oli muuten pirullista mennä Tampereen, niin kuin silleen periaatteessa pirullista mennä Tampereen kässämessuille niin autolla. pirullista. Siis vaikka ei itse joutunut ajamaan, mutta se, että kun sehän on suunniteltu vaan niin kuin tyyli bussikävijöille, niin nehän saa niin kuin ulostautua sieltä bussista ja kävellä 2 askelta messukeskukseen. Totta kai jättää takit sinne autoon, muistaakseni. Niin, se on mulla oltu kerran. Joo, niin mikä se helvettiin rumba, kun piti etsiä sitä parkkipaikkaa. Ja se ohjaus oli mitä oli sinne paikoille. Se oli aika tuskasta. Että... Niin kyllä siinä tuli sanoa, että joo, ensi vuonna mennään bussilla sitten. No kyllä. Säästämme kaikkien mielenterveyttä. Mutta tämä on tuossa Seinäjoelle, niin siinä, no okei, jos ei pääse. Mun mielestä me päästiin kyllä silloin, kun me oltiin siinä, Johanna päästiin ihan siihen saakelin sen omalle parkkipaikalle, mutta sitten kun mä olin kerran yksin siellä, niin mä ajoin siihen vähän siitä talsin vaan sitten. Niin. Joo. Et se meni. Onko mä tosiaan ollut mukaan yksin siellä? Ilmeisesti. Sä oot ollut siellä. Ei kukaan lähtenyt mukaan. Ei sitten. Hei muuten mä muistin ne loppuun. Tai mä tiedän, onko mä aika loppusuoralla, mutta mulla on pari hankintaa, mikä olisi esitellä. Tää on kesällä hankittu. Kun mulla ei ole nyt ollut hankintaa, niin mä ajattelin... Onks nää hamsterista? Nää hamsterista. Me pysähdyttiin kotimaassa. Hamsteriin. Ihanan väriset. Nää on muuten aika hyvät. Mä oon ollut jotenkin vähän merellisissä tunnelmissa. Merellinen. Sitten toinen puikko lensi lattialle, mutta mä ostin, ei puikko kuin koukku. Ostin 2 koukkuakin vielä. Halusin vaan näitä muotoiltua testata. Nää on muuten hyvät värit. Ja sitten mä muuten Jenna esittelin, kun mä olisin halunnut viimeksi. Nää on jotenkin ihanat. On, molemmat on. Mä en edes osaa päättää kumpi on enemmän, eikä mun tarvitse päättää. Ne on hienot. Ja mä ajattelin niin jotenkin, eikö mukamas yhdistää näitä. Ne sopii hyvin.
Mä oon tehnyt noilla väreillä joskus neulepaidan ja on ihana värikombo. Oi. Oikein hyvä chombo. Chombo. Sitten mä haluan esitellä tämän, minkä mä olisin viimeksi halunnut. Mä esittelin tämän vaan sulle. Mutta kun tää oli mun pitkäaikainen haave. Tämmönen Flow Book for Paper Lovers. Joo. Niin. Siis katsokaa nyt, miten ihana tämmönen. Tää siis maksoi, mitä mä nyt sanonkaan? 30 €. No 30, että mä en oo ikään raaskinut. Mä oon aina haaveillut tästä, kun... Läräytänkö mä? Läräytä sä nyt, sä oot niin hyvä. Mutta siellä on kaikkea ihanaa. En mä tiedä, mitä mä noilla teen. Tarroja, papereita, korttipohjia. Ei vitsi. Siis siellä on vaikka mitä semmoisia kivoja. Niin on kaikkia niinku, että jos harrastaa vaikka siis, mitä tää on, bujoiluakin, niin voi käyttää skräppäämistä tai kun haluaa tehdä vaikka jouluksi paketteja. Niin... No kuule vaikka sitäkin ja kehitellä ihania. Niistä. Korttipohjia. Niin ja sitten mä just rakastan fiilistä siinä sitten, kun se on, kun se on tämmönen paksu ja se pullottaa niitä juttuja. Et mun mielestä olisi muistikirjakin ihana tämmönen. Eikö ole? On. Meinaatko hyödyntää tätä mahdollisesti ystävien neulejoulukalenterissa? No, kyllä ajatellut. Pitää sitä käyttää. Voisin muuten, hyvä idea, Jenna. Niin. Aika ihania. On. Mä oon kans aina kattonut suomalaisessa kirjakaupassa on noita joka vuosi tulee. On ne ehkä 2 kertaa vuodessa tulee. Voi olla, joo. Niin mä oon ihaillut jo vuosia Tää on ihan marketista, ehkä Prismasta tai... Ei, kun mähän ostin tän Keskisiltä muistaakseni. No, mutta näitä en ole kyllä nähnyt Prismas ikinä. Eikö? Ei. Kyllä näitä myydään. Mutta sä et ole varmaan hoksannut vaan... Sä et ole vaan nähnyt. Onko noita, sitä on 1 vai 2 kappaletta, tuleeko myyntiin? Niinku tänne, että onko niitä paljon siellä pisteellä? Ei niitä ole ehkä silloin kun mä otin tän, niin olisiko jäänyt joku 2. Niin. Ei ne varmaan ota liikkeeseen monta, ei näitä montaa varmaan Vaasaskaan pyöri. Voi piru kun ihana. Eikö ihana? On. Eikö ihana? Tuohon ruumiillistuu kaikki semmoinen oikein alkaa vesi kihahtaa. On siis vaikka en mä nyt suoraan sanottuna tiedä, no eikä nyt tuommoista välttämättä tarvi, mutta joku aivan ihana siinä on. Inspiraatiota ja sitten ihan kun tosta saa värkkäillä kaikkea. No se justiin. Saa kaikkia nättiä ja esteettistä pieniä paketteja tehdä vaikka. Ja... Niin. Et jos siellä on jotain muitakin Ei Flow-festari. Ei Flow-festari, vaan Flowbookin ostajia tai haaveilijoita, niin nostakaa käsi ylös nyt. Ilmoittautukaa, koska olisi kiva myös kuulla, mihin niitä on käytetty. Joo, totta. Se olisi muuten tosi kiva. Oliko meillä muuta vielä tähän? Joo, meillä oikein ainakaan mun muistiinpanossa nyt ei ole mitään muuta Meillä on tulossa neulottu Kalevala-kirjat. Joo. Meillä on tulossa ne ja sitten niihin tutustutaan. Ja sitä voitaisiin vähän esitellä ensi kerralla. Sitä mä oon niin odottanut. Ihana kun pääsee selaamaan sen. Ihan mieletöntä. Ja se kannen neule, missä onko siinä joutsenta sillä mustalla pohjalla siinä mustassa paidassa, niin se on niin hieno. Niin sehän on heti mua kutkuttanut. Oi. Ja Anna on muuten tehnyt jo... Se on sitä samaa neuletta tehnyt. Onko? On. Ja se on tehnyt myös lankasuositukset. Niin on. Joo, pitää nyt katsoa se sitten oikein ajatuksella. Siellä on varmaan, olisiko siellä taas joku sukkaohjekin? Ois varmaan. Ois voinut olla kyllä. Ois voinut. Joo. Niin siihen perehdymme. Siihen perehdymme ensi jaksossa. Siitä sitten ensi kerralla. Joo. Mutta eipä muuten nyt mitään sellaista neulerintamalla sen kummempaa. Jos summataan, niin kauheata startiittia pukkaa. Startiitti oli erinomainen sana. Mä en ollut tuommoista kuullut. Etkö? Onko se joku virallinen sana? Joku taho tai henkilö on käyttänyt sanaa startiitti. Se on hyvä sana. Tekee mieli aloittaa paljon. Se on vähän niinku... Tää vittu on niinku... Mohair. Se on niinku toi... No, en mä nyt keksi mitään. Mutta... Kiva lauantaita ainakin sulle, koska me kuvataan tänään tätä... Kiva lauantaita, Katri. Kiitos ja
hyvää kaikkea kaikille. Ja ensi kerralla me ollaan muuten, hetkinen, silloin me ruvetaan olemaan kyllä jo kuumeisesti Halloween-tunnelmissa. Eikä vaan? Juodaanko ensi kerralla pumppalatteen? Oi, se olisi ihanaa. Jos me ollaan mun tykönä, niin sit mä teen pumppalatteen. Sit sä teet meille pumppalatteet. Oi, se olisi dream come true. Se olisi hyvä. Mä oon kyllä vähän jo juonut, mutta... No joo, mutta sä saat. Oon mäkin ostanut sitä pumpkin spice maitoa. Onko se hyvä? Maitoa. Maitoa! Kauramaitoa. On se ihan jeputi jees. Mikä toi oli? Onko se vähän joo? Joo. Se on ihan jeputi jees. Jeputi jees. Oi vittu. Oi jää, kuolen. Jeputi jees. Mä voin yhtään odottaa. Sylkäsinkö mä sun päälle? Ei, miten niin. Mutta se oli kuule tältä erää. Se oli kyllä tältä erää tässä ja muuten oli älyttömän kivaa, jos ja kun olitte siellä meidän seurana, kuuntelemassa meidän turinoita. Joo, kiva kun olit täällä. Jos sinä tänne asti katsoit, niin ihana, että olit ja tervetuloa uudestaan. Tervetuloa uudestaan. Kyllä. Joo, me palataan eetteriin taas sitten ensi jaksossa. Ensi jaksossa ei sanota nyt aikaa. Ei sanota aikaa, koska elämätä tätä on koko ajan. Niin... On. Meillä on omat tavoitteet. Mutta niin on. Niissä pyritään pysymään. Nyt pysyttiin aika hyvin. Aika kivasti. Ihan aavistuksen verran venähti, mutta... Joo, mutta tämä on meidän takaraja. Tämä on meidän takaraja. Tämä on todellakin meidän takaraja ja siinä me totisesti pysyttiin. Kulla. Totta viekö. Mikä se oli sana? Kulla. Ei kun se... Ai, jeputi jee. Oliko se niin? Jeputi jee. Mä rupean käyttää tätä, toi niin hyvä. Mutta me nähdään taas ensi jaksossa. Näihin tunnelmiin. Näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Hyvä, moikkelis moi. Heippa, moro. Moi. Sä et edes juonut. Mä löin sen.